Hyvää iltaa ja tervetuloa KY-TV:n pariin. Minä olen Erik Maskileisson. Ja minä olen Aura Suviranta. Tämän illan ohjelmapaketin aloittaa katsaus historiaan. Onhan toki tärkeää, että kaikki tunnemme ylioppilaskuntamme menneisyyden. Niin, mutta muista Erik, että me emme voi elää pelkästään menneisyydessä. Meidän täytyy myös katsoa tulevaisuuteen. Siirtyä kohti sitä kuin laiva, joka lipuu aalloilla. Kannella on matkaajia, jotka katsovat kohti horisontissa kiiltävää maata ja huutavat: minä olen kylteri, minulla on visio. Hyvää päivää. Minun nimeni on Sakari Penttinen. Seison täällä KY-talon katolla paraikaa as we speak. Ja haluaisinkin nyt kutsua teidät kaikki aikamatkalle KY:n tapahtumarikkaaseen historiaan. Helsingin kauppakorkeakoulun ylioppilaskunta eli KY perustettiin vuonna 1911. Alkuvuodet KY rahoitti toimintaansa muun muassa keräyksellä, arvonnoilla sekä muilla erilaisilla tempauksilla. KY-talon rakentaminen aloitettiin 1930-luvun lopussa ja työ saatiin sotavuosien keskeytysten jälkeen vihdoin valmiiksi vuonna 1941 paikalle, jossa se seisoo vielä tänäkin päivänä. 1950-luvulla KY oli mukana tekemässä historiaa, kun Amer-tupakka perustettiin. Maistuupa syvälle, vai mitä kaverit? Ylioppilaskunta kasvoi niin opiskelijamääriltään kuin pääomaltaankin. ...1960-luvulla KY jatkoi yhteiskunnallista valveutunutta toimintaansa. Helsingin satamasta lähti matkaan laiva kohti Lontoota, joka oli lastattu milläpäs muulla kuin suomalaisella vientiin kelpaavalla osaamisella. Finfocus-projekti oli menestys ja toi KY:n koko kansakunnan tietoisuuteen, missä se on vielä tänäkin päivänä. Opiskelijaradikalismin leikkaamalla 1970-luvulla oli KY:lläkin vallankumouksen henki ilmassa. Muun muassa nykyinen europarlamentaarikko Esko Seppänen oli mukana johtamassa koulun valtausyritystä, joka kuitenkin päättyi ennen aikojaan. Vallataan kauppis, vallataan kauppis, vallataan kauppis, vallataan kauppis. Pitkästä aikaa, vanha viikko. No terve, terve. Tuletko valtaamaan kauppista kanssani? Laitetaan ne poroporolle luukuun. Ei käy, täällä on aivan liian kylmä. Lähdetään sen sijaan KY-exittiin, tuohon kaupungin uuteen kuumimpaan menomestaan. Niin, sieltähän vois pongata kyllä tosiaan jonkun Friidun. Sen kanssa voisin vaikka siittää taikurin. Juppien kultajalla 1980-luvulla KY sekoitti lusikkansa monen soppaan. Alkuun bisnes kukoisti ja nopeasti tullut vauraus näkyi KY:llä. KY perusti sijoitusyhtymä Ecomenin, jolla oli vain ja ainoastaan yksi tehtävä: tehdä rahaa. 80-luvun aikana KY muun muassa omisti useita baareja, hotellin Portugalista ja oli monessa muussa bisneksessä myös mukana. KY-exitistä oli tullut kaupungin kuumin menomesta. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Laman myötä Ecomenin rahahanat kuivuivat kokoon ja yhtiö joutui konkurssiin. KY joutui realisoimaan kiinteistöjään velkojen maksamiseksi ja ylioppilaskunta vannoi, ettei enää koskaan olisi mukana riskibisneksessä. Vuonna 1997 KY päätti laajasti uutisoitujen neuvotteluiden jälkeen luopua merkittävästä osuudestaan Amer-yhtiössä. Kuka tietää, mitä tulevaisuus tuo tullessaan KY? Tapahtumarikas menneisyys on meitä muistuttamassa siitä, että aikojen muuttuessa myös KY muuttuu. Seisoessani täällä KY:n sydämessä 3. kerroksen toimistoilla voin olla varma ainakin yhdestä asiasta. KY:n voima on sen kuntalaiset. Näihin kuntalaisiin myös sinä kuulut. Jossain vaiheessa me oltiin ihan kiltissä siinä terassin hengaamassa. Sitten Jussi ja Jaakko juoksee alasti siihen. Oliks niin sunnuntai sitten tää niiden sillis, mikä niiden Ei oo mitään semmoista. Ei Ei vai? aikaisin silloin aamulla. Ajaa, kyllä se on. What is love? Baby,
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. No niin, olipa siinä historiaa kerrakseen. Niinhän siinä oli. Mutta nyt siirrymme nykypäivään. Musiikkitelevisiokanavalla mainetta niittänyt sarja Cribs, jossa julkisuuden henkilöt esittelevät mahtipontisia asumuksiaan, on saanut vihdoin suomalaisen vastin. Ja tässäkin asiassa KY on ollut edelläkävijänä. Seuraavaksi näemme ensimmäisen jakson uudesta sarjasta KY Cribs. Don't be my bitch now. Don't be my bitch. Oh damn, KY Cribs. I wasn't expecting y'all. Come on, get out of here. Fuck off, man. Fuck off. Come on, get out of here. Snap. Nah, I'm just kidding, man. Mi casa es su casa, man. If you know what I mean. Come on, get down here. Get down here. I'll show you around the building. Show you around the building. What you got? You see, you got 2 elevators, man. 2 elevators. You ain't having none of that stick climbing or elevator waiting shit. You just press the button, go, man. Yeah, get in there. Come on, get in, asshole. All right, baby, up, Scott, to see you up the penthouse. What sign? Why, hello. What took you so long? Man, I gotta attach some signs to the walls. Like, brothers like getting lost all over the place, but it's a problem, But you just got that when you got a big house, man. Just get in, man. This is what people call the living room. But that is not what I call it. I call it the boom boom room, because I do a little boom booming in here, if you know what I'm saying. Ha ha! Or sometimes I call it the chill out zone, because as you see, my home is here. They is chilling out. All right. This is my friend Jermaine. Jermaine, what up, man? Shake it. Say why, bitch. Why, bitch? Yeah. And this is my friend Niklas. Hejsan, tjenare. Yeah, hey, man. Tänkte mixa lite records där. Yeah, you do the mixing, man. You do the mixing. And he does a hell of a robot as well. Come on, can I see you do the robot? Oh, yeah. Yeah, now that's the shit. That was why I keep him around. Also for his money. But yeah, sit down. And this is the big screen TV you got right here. And what you got here? Scarface. I got a big collection of DVDs, as you can see. It's all my personal collection. But you gotta have your Scarface, man, and you gotta have your big screen TV, because everything looks large on my motherfucking big screen TV. You know what I'm saying? Here's my kitchen. You gotta have your silverware in the kitchen, man. It's all like bling bling. You got your Japanese sharp knives. Snap, bitch! Ha! Don't come messing around me, or you get some Nikkei knife #1 in your ass. All right, let's see what you got in what I got in the fridge. What's got in the fridge? Come on, let's see what the wife's been cooking up. Yeah, you got some ding dongs. Yeah, slapjacks, Oreos. Oh yeah, that's what I'm talking about. It's my Cristal. Cristal, you just pour it in and it makes you feel like you just got it made. All right, let's see what we got ourselves in the bathroom now. Oh snap! Snap, Tyrone, what are you doing in the bathroom? I'm doing my taxes. Oh yeah, Get away, Tyrone is doing his taxes in there, but he will come out in a short while. Tyrone, you done? Yeah, I'm done. Yeah, flush them down, man. Yeah, flush those taxes down. Flush the taxes down. Yeah, I'm cool. All right. Yeah, okay, I guess it's clear. It's clear, isn't it, Tyrone? Yeah, it's clean, it's clean. All right, come in. Now,
Here you got also silver. Silver, it's all marble, man. Marble, the walls, everything, man. It's imported from Italy. Italy, that's in Europe, bitch. Europe. Now here you got the shower, and it's big enough for two. And by two, I mean big enough for me and the lady to have sexual intercourse. It's mighty fine. All right, now let's get out of here, man. Let's get out of here. This, my friends, is where the magic happens. That is nice. That is soft. Oh man, hey, you guys are having a nap in my bed? Hey man, wait, what's idiot? Shit. I told you guys you can't have naps in my bed. That's where the magic happens, man. The magic, man. The magic. Come on, get it. Oh man, I guess it's time for you, my fans, to get the fuck out of my house. All right. Yeah. Thank you. It'd be good. Peace out. Pitkästyttääkö? Haluaisitko sinä enemmän charmia, nokkelia puheenaiheita ja kivan maininnan CV:hen? Haluaisitko kerrankin, että sinuun kiinnitettäisiin huomiota muustakin syystä kuin että sait työnnettyä 9 nakkia suuhusi yhtä aikaa? No, ehkä sinunkin olisi aika lähteä kansainväliselle viikolle ulkomaille. Valitse 20 maasta mieleisesi ja koe edullinen ja helppo tapa matkustaa ympäri maailmaa ja tutustua kohdemaahan pintaa syvemmältä. Lisää tietoa löydät Punakulman kansainvälisestä osiosta tai KY:n nettisivuilta. Do tell, then what happened? Then I had to get out of the wet clothes and into a dry martini. Dry martini. No, mitäs pidit KV-viikosta? KV-viikko. Number 1. Kylteri, lehti. All resemblances to image magazines are purely coincidental. No niin, ja sitten onkin aika viihdyttää meidän pikkuvesseleitä siellä katsojien joukossa. No, Erik, älähän nyt puhu ihan noin alentuvasti niistä meidän mursuista. Kyllähän ne rutkulatkin ihan ihmisiä on. Joo, niinhän ne on ihmisiä. Minä olen pikku mursu. Minä en osaa. Oho. No hei vaan kaikille ja tervetuloa taas hyvinvointikioskiin. Tällä kertaa meillä onkin kipsassa monelle aika tuttu aihe, nimittäin alkoholi. Aika monelle se alkoholi tuo mieleen varmasti kivoja muistoja riparilta ja kavereiden kotibileistä, mutta ei se kyllä aina ole niin hirveän hyvä juttu. Katsokaapa vaikka, mitä tapahtuu Harrille, meidän huomaamattomasti alkoholisoituneelle opiskelijatoverille. Voi vittu, kun päätä kivistää eilisen lauluillan jäljiltä. Taisipa tulla taas hölmöiltyä Tuijan kanssa. Sutsi satsaa. Paljonkohan kellokin on? 3! Perkele! Sinne meni laskentatoimen pienryhmätunnit. Ja oksettaakin vielä. Pitäis varmaan nousta. La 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 la. Kylläpä sinulta tuli paljon oksennusta. Oletko juhlinut eilen? Joo, oon mä juonut viinissä. Enemmän tai vähemmän 3 viikkoa putkeen. Kukas sä oot? Onks sun kaljaa? Minä olen KY:n sosiaalipoliittinen toimija, joka tukee opiskelijoita muun muassa asumiseen, opintotukeen ja hyvinvointiin liittyvissä asioissa. Nyt minä muistankin sinut. Yritit lähennellä minua eilen lauluillassa. Alkkis Harri, eikö vaan? Bumtsi bum, seniorita! Jep, nomenes tomen! Sinua en kyllä muista.
Mutta oliko sitten kaljaa? Ei lähde muuten kone käyntiin. Voi Harri, nyt otan sinua niskasta kiinni. Etkö huomaa, että sinusta on tullut huomaamattomasti alkoholisoitunut opiskelija, jonka koulukin kärsii ylettömästä kupinotosta? Voi ja taidat olla oikeassa. Tapahtuipa se äkkiä. Mitäs nyt sitten tehdään? Oliko aivan toivoton tapaus? Voi Harri, et ollenkaan. Tällaisia tapauksia varten minä olen juuri olemassa. Voin auttaa sinua, kunhan lupaat, ettet käy enää käsiksi. Kiinni veti. Hyvinvointikioski! Niin, kävipäs siinä Alkkis-Harrilla hyvä tuuri. On se hyvä tietää, että vaikka onkin ollut D-kiksellä, niin on vielä mahdollisuuksia vaikka mihin. Ja seuraavaksi julistetaan sitten meidän viimeviikkoisen alivuokralaiset on perseestä piirustuskilpailun voittaja. Se on tässä. Niko 23V Puotilasta on lähettänyt tällaisen hienon kuvan, jossa poliisi vie Nikon alivuokralaisen Nikusen penan pois, koska tämä on jättänyt vuokrat rästiin. Hienoja punaisen sävyjä tässä kuvassa ja paljon tapahtumaa. Se on hieno kuva, eikö niin lapset? On se. Ja Nikohan saa tästä sitten palkinnoksi hyvinvointikioskista lakimiehen maksuttomia palveluita. Onneksi olkoon, Niko. Kyllä se pena sieltä vielä häädön saa. Siinä olikin kaikki tältä erää hyvinvointikioskilta. Nähdään taas ensi kerralla ja muistakaa sitten lapset pitää itsenne sekä henkisesti että fyysisesti terveinä, ettei sitten herätä aamulla kossupullon kanssa katuojasta. Hei hei! Hei hei! Voisiko vastaa kyllä marraskuussa? Joulukuu on vieläkin kylmempi. Neva jäätyy. Koodi oikein. Tapasitko kulttuuriministerin, kun te sovittiin? Kyllä tapasin. Annoin hänelle laatimaan muistion opintorahan korotuksesta. Jätin vielä puumerkkinikin hänen ovensa. Itse asiassa tein hänelle tarjouksen, josta hän ei voi kieltää. Olipas siinä hyvinvointikioskissa tutun näköinen juontaja. No oli siinä Kripsissäkin kyllä aika tutun näköinen. Eikin mitä sulla on otsas? Kouluilla toimii aktiivisesti monta kerhoa, jossa kuntalaiset pääsevät toteuttamaan itseään. Tässä on yhden kerhon tarina. Kaikki ratat pelastettu! Voi hinkatti! Voi feijoni! Ei! Joo, no kaikki meistä on harrastanut kirkkistä jo ennen kuin me tultiin kauppikseen. Taisi olla toi Ville eli Vikerotta, joka pisti sen lumipallon pyörimään tästä kirkkiskerron perustamisesta. Vika on nyt taas keuhkokuumeessa, se ei nyt ole paikalla. Kumminkin, niin meillä on nyt 4 jäsentä, mutta me tarvitaan nyt se 5 jäsentä, että me saatais tää kerho pystyyn. Ja sit me meinattiin kerran saada niinku se 5 jäsen, niinku joku meidän oikeasti liittyy mukaan, mutta en mä tiedä, sit se vaan niinku hävisi jonnekin. Sometimes the world looks perfect. Nothing rearranged. Sometimes you just get a feeling like you need some kind of change. No matter what the odds are this time, nothing's gonna stand in my way. This flaming hood, a long lost friend, gives every dark street a light at the end. Stand there on top of the winds of my
No. Niin, mut sit kun kerho on perustettu, niin sitten voitais pitää kursseja niinku joka kevät. Niinku aloittelijoille kursseja, sit joillekin on kokemuskursseja. Ja sit voitais vaikka mainostaa niitä punakulmassa ja silleen. Sit voitais vähän niinku saada lisää uutta verta tähän lajiin vai mitä? Joo, ehkä jopa tyttöjä! Nyt on taas uusi syksy koittanut. Ehkä vielä tänä vuonna mukaan tulisi uusi murse, ja sitten oikeasti saataisiin tää kerro perustettua. Ehkä. Nyt koin Batistiini-haalari Mursumessuilta. Tää on joka kerta yhtä hauskaa. Kenttäreporterimme Riku Vassinen on käynyt tutustumassa Tennispalatsin liepeille leiriytyneeseen eriskummalliseen miesjoukkoon, joka on ollut paikalla jo lähes viikon. Halo Tennispalatsi, kuuleeko Riku? No niin, täällä Riku Vassinen ja Onnelan edusta. Pöly on vasta laskeutunut Star Warsin, Taru Sormusten herrasta ja Kiklin jonotus hulabaloon taustalla, kun täällä on jälleen ihmisiä Tennispalatsin lähellä jonottamassa jotain uutta suurelokuvaa. Mennään katsomaan vähän tarkemmin, mitä sieltä löytyy. Mitäs leffaa te olette täällä odottamassa? Ainakin uusi Pekko Aikamiespoika on tulossa elokuvateatteriin, mutta muutenkin, ettekö te ole vähän väärässä paikassa? Tennispalatsihan on tuonne päin. Emme kyllä mitään leffaa täällä varsinaisesti olla venaamassa. Me tässä odotellaan kovin mursujaiskuntista. Vuoden kovimmat bileet tulossa kyllä. Siis ehdottomasti, ja nehän on semmoset bileet, että siellä se viljellään sen seuraavan vuoden heinä aina. Että. Eli aikamoiset sadonkorjuujuhlat siis tiedossa. Mitäs 2 viikkoa? Se on aika pitkä aika. Mitäs te olette saanut täällä oikein ajan kulumaan? No, ihan hyvin ollaan saanut kulumaan, että mulla on tässä vähän palauteltu mieleen viime vuoden kujeita, että tässä tutustuttu tähän meidän mursumatrikkeliin ja siellähän alkaa löytyä hyviä rivejä jo rukseista. Siellähän näyttää olevan rasteja kuin suunnistuskilpailussa konsanaan. Joo, ja sit me ollaan myöskin tämän lisäksi niin simuloitu ja harjoiteltu tommosia erilaisia mahdollisia baaritiskikeskusteluja iltaa varten. No mitäs tämä nyt mahtaa sitten tarkoittaa? No itse asiassa me näytetään varmaan, niin selvii ehkä kaikista helpointa. Elikkä niin mä oon nyt mursutyttö tässä näin. No niin. Moi, mä oon mursutyttö. Kuka sä oot? No moi, mä oon Teemu. 7. vuosikurssi. Ei kun... Joo. Joo. Eli uudestaan. Ja sitten, moi, mä oon mursutyttö. Kuka sä oot? No moi, mä oon Sami. 4. vuosikurssia. Ei sulle maistuis Long Island Iced Tea? Jallulla. Niin, tästä se lähtee. Asiallista meininkiä. Mitäs teillä alkaa sitten kouluvuosi samoihin aikoihin kuin nämä juhlat? Eikö näin ole? Itse asiassa me ollaan valmistuttu jo vuosia sitten, että... Hei, mä oon sanonut, että mä otin virkavapaat tätä varten. Ja vääränsä vielä opiskelijakortin, näytiks mä se? Kyllä vain. Sehän on aivan näköinen. Hei, mun mielestä tää kesätoimittaja homma on sen verran paskaa puuhaa, että mä jään tänne kanssa jonottaa teidän kanssa. Niin aletaan rastittaa. No, kunnon reporterihan paneutuu aina aiheeseensa.
täysin rinnoin. Joo, pesää hakemassa. Alright.